Tor. Hallissa joku. Vittu, kun ei osu mihinkään. Aha, se ampuu seinän läpi, mut... No, mä osuin sen 50. Mä näin sen, mä rekordasin sen. Sille aina se liikkui silleen, niin kuin, silleen asteikoittain, silleen portaittain. Sit sunkin hiiri liikkui silleen portaittain. Mut silleen 2 millisekuntia myöhässä aina. Mä tosi lärjös, Mitä me nähdään, olis ne äskeiset samat nimet? Ei vissi. Koska tuolla on 0 tappoa, niin se on meni. I must stop Garena. Se oli joku Don't Cry, sen itse on mennyt. Jep. Ajaa, mä luken. Okei, okay, baby. Enemy spotted B. Se on kone on. Jääny! Otan yksi neoni. Ei kuollut. Oi, siinä olikin... Neon suoraan naaman edessä. Remember Brimstone. If anything happens to you, I'll take the lead. Hello team. Hi. Sal. What's up? Hello. Hey. What the heck? Hey. BB. Many enemies B. Mark 2. Spike planted. Aha, oh Jesus. Shoot. Omenin teleport äänestä. Uhku lukku. Oh, hyvä ruusu. Go. No poika mun. Oh, ruusu. Nyt sä ei ehjänä, Siihen ehti tulee se iso ympyrä. Ruugel. Tääkin muistuttaa vähän äskeistä peliä kyllä, että... Älä nyt tiedä. Eikä, tää ei oo yhtään niin paha. Brrrra. Ollaan hävitty vasta 3 kertaa. Mulla ainakin menee yhtä huolesti kuin äsken. Haluuts mennä sinne? Mä ajattelin kuollaa tänne. Mä menen ottaa tsikipikin. Launching smoke. Hi, I'm pissed. Ei tullut tänne. Found them. Ei pia, ne on niillä ulti. Mä osuin siihen 55. Ja? Seriffiin kanssa vauhdissa, se olisi ollut spektra. Spike planted. Vittu! Mä oon loppuista.
Se ruusukuohi tonne. No more doubts. We're ready. En tiedä. En tiedä, mut ei niin ollut noit silloin, kun mä kuolin. Stressi. Ei stressi. Stressi. Todellakin. Tää vähän kyllä muistuttaa äskeistä peliä. Launching smoke. Oh my god, pussa, se on vitun kovaa. Slaidas vittu heti. Hyvä ruusu. Siinä on joku siinä. Missä? Tai missä Reino? Reloading. One enemy remaining. Spike down B. Se oli täällä. Pippelin. Laita siihen kolme kertaa. Kuuluu sitä erota. Ei, ei sitä erota. Okei, kun olisi parannut chattiin. Smoke's down. You will not kill my allies. Many enemies A. Enemy down. Enemy spotted. Off your feet. Spike down A. One enemy remaining. Good job. I'm not doing anything. Reload your mags and let's get back out there. You are smoking. In charge of having a nice auto. I am putting two smokes that is not doing anything. Oho, Keiko. Smoke's down. Aa, mitä vittua, Reina? Miten se bebe me meni? Mikä? Aa, se ennen bebe. Ota, miten se menee? Mä muistan. Spike planted. Nion on täällä. Näittekö te? Jep. Se Krausin tolle meni käveli ja headshot. Yep. Kill after this. But well, whatever. Jumma bebebe. Jumma bebebe. Joo, jotenkin sille. Bebebe. Bebebe. Jumma bebebe. Bebebebe. Jumma bebebe. Bebebebe. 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 Jumma bebebe. I'll show them. Lintikka jo. Lintikka jo. Launching smoke. B. Se on A. Sitten täällä. Mä kautin, että okay, mä en enää liikö enää mihinkään vittu. Mut sit se... Ei perseen reikää. Vittuu. They're coming here. Enemy A. Spike down A. I'm being an A. I'm hiding in a corner. They made it on it to B. One enemy remaining. Or not. Spike down A. Tai putkes vaan täällä missä. Kevissä. Joo, kyllä. Ah, siis sorry. Dead. Just like everyone else.
Älä käy mun moloon. Everyone else. Mimimi, mulla on paljon rahaa. Launching smoke. They do be here. Which is what is here? Ai saatana, jäi 2 HP. Elbowssa. Oh, apua, se yritti ampua mua, se ne on. Mä syin sieltä 27. Mut se varmaan hiilas. Keiko kautta tänne päin, keiko tänne päin, pystyks se hiilaamaan? Tää, onneksi toi ei osunut A, mut sit toi osunut. Tää on siinä vaan se... Arvoisin mitä tarkistaa sen kulmat. Se on takalle. Backside. Hyvää työtä. Minulla on 2 HP. Ihan tarpeeksi siis. Eikö hiilaamo? Se tuijottaa vitu kuolleesti. Vitu kalaa silmää. Kalaa silmää. Reilu. Se häätti ihan kalalta. Tää on sikareisista. Ei oo. Kiinalaiset kun... Ei oo kalaa. Kalaa silmää. Ai vittu. Smoke's down. Oi, I'm pissed. Boss. Enemy spotted. Check it out. Fuck that fucking thing. Ei, se on sun muun. Mä asuin neonistoihin. Mä asuin neonistoihin. Mäkin ammuin. Monta kertaa. Spike planted. Joo, mun ois pitäny. Varten mä katoin sinne. Ok, tou sinä be dead. Okei, tää ei mene lähdekään niin huonosti kuin äsken. Nyt lähdetään kyllä kovin hyvinkään meen. No mitä 4-6, tää on a ticking sided map anyways. Haluaisin mä smogaan se vappu? Ei? Ei, tarvitse. Launching smoke. Täällä. Mitä? B. Where are you? Aha. Spike down B. Ai, mä leikisin täällä. Ohkoo. Mitä vittua? Spike planted. Mä ammuin sen neon ennen kuin se ampui mua päähän vittu vandalilla. One enemy remaining. Nice. Miks se vaan ootti siel? Se vaan kattoi siel tekemättä mitään. Se oli vaan silleen... Se ei saa ampua, sillä oli niinku... Vittu. Se me käyttää asetta kuin Vandal. Last round in the half. Eikö sulla vitu iso pingi? 77. Tää? Ihan vitu iso pingi. Miten sä sanoit? Iso vitu iso pingi. Ping. Ok. Ping. Mitä vittu?
tehokas pingi. Smoke's down. Mä tein spoo. Bee. Aa. Okei. Se oli vaan breachi. Au. Se oli vaan breachi, kun tuli tänne. Kaksi yhdellä. Kaksi lintua yhden lintua. One enemy remaining. I'll find you. Sweet dreams, asshole. Pipi-pi-pi-ti-du. Asshole. Pipi-pi-pi-pu-pi-ru-pu. Hola mi bebe. Hola mi bebe. Llámame, llámame. Llámame. Folklore, rock and roll. Best. Oho, mihin väke menee? Mihin te menette? Guys, wait for me! Oos muke mä saata. Mä tuun kanssa! Wii! Wii! Stay sharp. Launching smoke! Reloading. Täällä nappi on saatana sitten hyvää. Ah, mulla on kapommi. Toinen ne on lähtenyt. Mikä vittu? Joku muki on ainakin yksi. Oli omen. Ai vittu, miks mä kurkkasin? One enemy remaining. They were not good enough. Go dramatic. One dream ends, another begins. Mikä närästys? Vieläkinkö? 3 tunnin närästys. Jep. Elohiili poskessani. 3 päivän närästys, 2 päivän närästys. Syö strepsis, ei ku... ei strepsis. Rennie. Rennie. Voihan vittu. I see a wall. Aha. Kuka ei katso tänne oikealle saa? No mä ajattelin, joku muu katsoo, kun mä katson vasemmalle. Breach tulee takaa. Tarvitaanko se spike? Nee. Vittu! Vittu, se menikin tonne! Spike down B. Go and get the spike. Reload. Tää on semmonen kuoleva kalkkuna. What the heck, that does not sound very good. Mä ostaa sitten kuvan muuhaa josta. Mä ostin. Katso oikealta, että mä katson vasemmalle. Ei saa, 22 ei riittänyt. Last player standing. Jaa. Fight down A. Mä näen ketä. City needs me. I can't be away for long. Ketä B oli vähän parempi? Ja huija. Ja näkö tällä little huija. Oh.
Juu! Launching smoke. Nim beacon down. One enemy remaining. Ei, ne oli jossain midissä, koska siihen näkyy. Vittu, 114 saa nyt se hiilas. Mä olisin nestissä, tai mikä kaviko. Nyt nest. Siellä se oli. Varaa vähän osunut siihen Reinaan. Ehkä ampu seinään. No voi olla. Extra, extra money. Need a drop. Let's go! Salamat, thanks. Halleluja. Smoke's down. I'll find you. Mark two. They will come. Steam beacon. Let's go. Ai vittu, me kuollaan. Ok, tää oli vähän HC. Mä et kuole kuin yks. I'm still hungry. Ei, mä en ehtinyt tulottaa sitä oppia. Mä katsoin, että siinä on operaattori. Kuka on meidän? I don't want it. Ei tarvitse. Ei tarvitse. Okay. Laitan tähän vaan. Jatkaamaan sammakko. Their fears betray them. Hyvä, joku näkki mun hieno sammakko. Taitti näyttää olevan tyhjä. Rich on aina midissä. Se on lukkaan näyttää. Reina on isteet. Rich on aina midissä. Open up the sky! Healing you. 64. Rich se oli elossa. One enemy remaining. Okei. Okay. Se on tuolla. Ei ollut paljon. Good chapu. Even with numbers, anything can still happen. Remember that. Anything can still happen. Even with numbers. I am the fish eye. Hola mi bebebe. Hola mi bebebe. Llámame. Niin kato vappu, mä oon sammakko. Together. Launching smoke. Yritin samaa taas. Where are they? Bring them down. Bring them down. On the money. Harder.
One enemy remaining. On tää. Hyvä ruukeli. Noin kala, joka roikkuu vaan täällä. Mennäänkö se välillä aalle? Mennään, yllätetään ne. Joo. Keiko tässä on sulle tämmönen? Me laittaa smallit B:lle samalla lailla. Okay. Ottakaa tää, ottakaa tää spike. Joo, ja sit mennään hitaasti. Ollaan, ollaan hiljaa. Joo. Okay. Time to work. Älä pompi, että mennään hiljaa. Joo. Smoke's down. Hi, I'm pissed. Ne tuli mun perään ultilla. Ne on saattaa tulla kovaa. Vittu se snipers tuolta. Ei, mammu 99 ne on niin. Ne on sekin kakkapää. Mammu 0 ne oli. Nolla ne on. No sehän saattaa tulla aika kovaa sieltä. Niin, tää tulee aika kovaa sieltä. Fireball. Fireball. Mennäänkö takaisin B:lle? Joo. Mut se on kyllä tosi ennalta arvostavaa, kun toi ei toimi. No mennään taalle. Laita smoke taalle. Mennään keskeltä. Ok. Laita smoke B:lle. Ottakaa tästä tää spike. Soteen takas. Kumpaan suuntaan? No, mennään tähän hitaasti. Ei vielä. Voittaan! Mennään hitaasti ja sitten vaan kaikki juoksee sinne täysin ok. En mä juokse. Nestis joku, Reina. Ai, mitä tapahtuu? Okei. Okay. Tuol hengaa ne on. Beacon down. One enemy remaining. Oh. Spike down mid. What? Missä me spikeja? Miks mulla oli spike? Kuka sen heitti mulle? Mä heitin spike teidän taakse. No, en tiedä kuka otti. Mulla oli ulti, niin mä annoin se jollekin paremmalle. Jollekin hyötyisivät. Mihin se kuoli? Tuuuks se ruusu? Tulee, tulee. Jamame, jamame. Molly, off your feet! Iii! Me tulee täältä meidän, meidän spawnin suunnasta. Onks kaikki ihan hyvin? Oi kakkamyyrä! Mä ultasin just siihen tosi hienosti. Ultteli liian hidas. Mä en maha silleen mitään. Mä ultasin heti kun mä tapoin sen breachin. Okay. Mulla on nyt sitten meidän spike. Smoke's down. Don't push first. No. Team Beacon, Team Beacon, Team Beacon, Team Beacon. Mä otan ulti, okei, mennään, let's go. Let's go. Bring them down. Sata on meni. Mun on se ampuva heiluja. One enemy remaining. LOL. Attackers win. Nice, mä voitin vappusut. Victor!
Victory! Hyvä, että sulla on kisakäymys. Tapoit on nimoksi varmaan miljoona kertaa. Sillä ei voi olla korkeampi. Sillä on silti korkeampi ases kuin muu. I'm gonna go because I have a phone call to attend to. Phone call, you say. Bye bye. Anjo, bye bye. Okke pokke. Puhelin korvanuppiini. Puhelin.